No niin, tervetuloa Tuomaksen musanurkkaan. Tänään rakennetaan oma soitin ja opetellaan soittamaan sitä. Kitaran kielet, hanurin palkeet, basso ja piano, kalimban alkeet. Tuomaksen musanurkkaa. Tämän päivän musanurkka on vähän erilainen. Niin kuin ehkä olet huomannut, niin koko Suomi on tällä hetkellä vähän tämmöisessä poikkeustilassa ja suurin osa oppilaista on kotona sen sijaan, että olisi koulussa. Ja tietenkään siellä kotona ei välttämättä ole kaikkia soittimia, niin kuin koulussa olisi musaluokassa, niin nyt me tehdään itse oma soitin ja tehdään se laseista. Ensinnäkin täytyy nyt sanoa heti alkuun, että nyt jos siellä on muita kotona ja varsinkin sitten, jos siellä tekee joku vaikka etätöitä tai ihan kouluhommiakin, niin nyt täytyy vähän sitten olla pelisilmää, että mihin aikaan näitä laseja siellä alkaa kilisyttelemään, että siellä saa myöskin muut tehtyä omia hommiansa. Mulla on tässä nyt 8 lasia. Itse toi yksi kaikkein isoin niistä ei ole lasi, se on tuommoinen vaan lasipurkki. Ja mä oon nyt virittänyt ne näin. Ja tätä sanotaan duuriasteikoksi. Ja sun ei oikeastaan tarvitse sitä tietää vielä mitään muuta kuin se, että se koostuu 7 erilaista nuotista. Nyt ehkä joku tarkkasilmäinen huomaa, että näitä laseja on täällä 8, mutta se selviää ihan kohta. Yleensä musiikin teoriaa aletaan opettamaan tässä C:stä. Mä olen vähän ehkä eri mieltä, mutta aloitetaan nyt tänään siitä. Ja sitten tulee D, E, F. Oot saattanut ehkä musiikin tulla näitä kuulla. G, A. Ja A:n jälkeen mä laitan nyt B. Jos joku on eri mieltä, niin se selviää ihan kohta, että miksi mä tein näin. Ja B:n jälkeen tää homma alkaa alusta, eli taas tulee C. Koska on 7 nuottia, Y, K, K, N, V, Q, 7, niin seuraava alkaa taas. Seuraava sama kuin toi. Eli C, D, E, F ja G. Ja nyt mitä tästä pitäisi huomata, niin jos mä otan vähän tältä pois näitä ylimääräisiä. Tähän jäi nyt aakkosjärjestys vaan. Eli moni luulee, että nuotit on jotenkin hirveän hankalia, mutta itse asiassa se on ihan pelkkä aakkosjärjestys. Ainoa poikkeus on se, että Suomessa ja muissa Pohjoismaissa ja Saksassa niin B on historiallisesta syystä monesti H. Eli se on muuten aakkosjärjestys, mutta B:n tilalla on H. Ja sitten jos vielä nopeasti katson tätä yläriviä täällä, eli näitä hashtageja. Täällä on aina F:stä seuraava on fis, D:stä seuraava on dis, C:stä seuraava on sis, A:stä seuraava on ais. Täällä olisi taas G, G:stä seuraava on gis, tuolla olisi taas F, fis, sillä ei ollutkaan mitään ylennystä, D:stä ylemmässä on dis ja C:stä ylemmässä on sis. Eli näin tämä homma toimii. Ja jos sä aloit duuriasteikon, niin siinä on C:stä ensin kaikki nuotit ja sitten vielä päättyy toisen C. Kuulostaa täältä. Ja nyt ihan johtuen siitä, että nämä lasit nyt on mitä on, niin tää mun soitin kuulostaa täältä. Ja itse asiassa jos joku haluaa tietää, niin se on täällä nuoteissa se alkaisi D:stä. Eli tämä on D ja tämä on D. Mut se itse haittaa, että tämä menee D:stä. Me voidaan nyt hetkeksi unohtaa kaikki kirjaimet ja käyttää numeroita. Eli tämä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8. Ja teepä nyt niin, että otat nyt siitä sen verran niitä laseja, kun kotoa löytyy. 8 on aika hyvä, mutta voi olla tosiaan vähemmänkin. Täytä ne kaikki vedellä ja sitten järjestä ne siihen järjestykseen, että matalin ääni on täällä ekana.
Ja sitten oli ne äänet sitten mitä tahansa, niin korkein ääni on täällä viimeisenä. Eli siihen järjestykseen matalin vasemmalle, korkein oikealle. Pysäytä vaikka video siksi aikaa. No ensinnäkin virittäminen tapahtuu helpoiten niin, että sä täytät tämän aika täyteen. Tästä kuuluu nyt tämmönen ääni. Ja sit jos sä haluat sitä matalammaksi, niin pitäisi laittaa lisää vettä. Ja jos haluat korkeammaksi, niin sitten sitä vähän pitää juoda pois. En ihan hirveästi juonut ja se nousi jo ton verran. Ja se viritys on muuten sitten aika hienovarasta hommaa, että siinä ei tarvitse paljon vettä ottaa pois, niin sitten se muuttuu jo välillä se ääni. Että niin kuin näistäkin laseista huomataan, niin tää on ihan tyhjä. Mutta sitten seuraavassa on jo tämän verran vettä ja tässä on ihan vähän enemmän. Silti ne kuulostaa tältä, että nämä on aika lähellä. Ja nämäkin on aika lähellä. Ainakin mut se yllätti, että täytyy olla näin paljon vettä tässä näiden välissä, mutta sitten tässä on paljon pienempi ero. Ja sitten tietysti jos on erilaisia laseja, niin sitä veden määrää ei oikein tiedä etukäteen, se pitää kokeilla. Pidä muuten huoli, että ne lasit mahtuu värähtelemään siinä pöydällä tai missä ne sitten onkaan. Että jos ne osuu vaikka seinään tai toisinsa, niin ne ei kuulosta sitten ihan siltä kuin niiden pitäisi. Eli sitten aletaan vertaamaan näitä muita laseja tähän aina asteikon ensimmäiseen, eli perussävelle. Perussävel on tärkeä musiikissa monella tavalla, mutta nyt sulle riittää tieto siitä, että tämä on nyt se asteikon ensimmäinen sävel. Voidaan puhua ykkösestä. Ja nyt jos sä saat ne sun lasit viritettyä ainakin nämä kolme ekaa tämän kuuluiseksi. Niin sä pystyt soittamaan jo ainakin ostakaa makkaraa. Sitten jos saat vielä 5 ekaa viritettyä tämän kuuluiseksi, niin sä pystyt soittamaan Satu meni saunaan. Ja takaisin. Kuudessa me saadaan Jänis istui maassa -laululla. Se on itse ihan sama kuin Satu meni saunaan, mutta sitten siellä on se kuudessa vielä, eli näin. Sitten kuudes. Okei, ja kokeillaan, jos saisit viritettyä sen tähän samaan kuin minä. Eli matalin ääni olisi tämmönen. Seuraava ääni olisi tämmönen. Seuraava ääni tämmönen. Seuraava ääni tämmönen. Seuraava ääni. Seuraava. Seuraava ääni. Seuraava ääni. Mulla on tässä nyt koko ajan ollut tämmönen puinen malletti, jolla kellopeliä yleensä soitetaan, mutta tätä voi soittaa ihan vaikka tämmöisellä lyijykynällä. Eli ei ole välineistä kiinni. Mitään metallista ehkä ei kannata ottaa, ettei lasit mene rikki, mutta lyijykynä on aika hyvä. Ja vielä kapula-otteesta sen verran, että etusormen ja peukalon väliin pitäisi saada se kapula, niin että se on tässä tällä hyvin liikkuu. Ja taas se pitäisi kimmota sieltä lasista ylöspäin, ettei se jää lasiin. Koska jos se jää tuohon lasin pintaan kiinni, niin se ei sitten oikein soikkaa hyvin. Nyt mä otan seuraavaksi tähän muutaman biisin, jossa on numeroilla ne nuotit, miten se biisi menee. Ja itse asiassa ihan näitä samoja biisejä sä voit soittaa myös pianolla. Ainoa mitä sun pitää tietää on se, että aina kun on 12 mustaa tällä ylhäällä, niin C-nuotti on siinä niiden vasemmalla puolella. Samoin täällä on 2 mustaa, niin toi on C. Ja sitten sä lasket sieltä. Se oli se aakkosjärjestys. Toi on D, E, F, G. Ja sen G jälkeen
alko taas aasta. Oho. Ja sitten tulee H, niin kuin jo äsken todettiin. Eli nyt sä vaan ajattelet, että C on se ykkönen, D on kakkonen, E on kolmonen, nelonen, vitonen, kutonen, seiska ja kasi. Ja sä voit soittaa nyt minkä vaan näistä biiseistä. Muista myös, että kännykkään löytyy ihan ilmaisiakin pianoja, kun sieltä sovelluskaupasta etsii. Ja nuotit tulee tähän nyt tämmöisinä numeroina, eli 3, 2, 1, 3, 2, 1, toi on tauko tossa. Ja sitten jää ykköseen ja tulee kahdeksosia ja kakkosia ja 3, 2 ja 1.